Seuraavaksi tarkastellaan sitä, miten oppilas voi palauttaa linkin omaan oppimispäiväkirjaansa luokan tai ryhmän sivuille. Opettaja laittaa toiminnot näkyviin, klikkaa Luo sisältöä ja valitsee työvälineistä ryhmäpalautuskansion, laittaa otsikoksi Palauta linkki oppimispäiväkirjaasi tähän. Ja kuvauskenttään hän voi liittää oppilaalle ohjeet siihen, kuinka linkki palautetaan. Näissä ohjeissa kohta 1. Laita oppimispäiväkirjasi julkisuusasetuksista lukijoiksi kaikki internetkäyttäjät. Kohta 2. Aseta lukijan salasanaksi luokkamme yhteinen salasana Opitaan yhdessä. Kohta 3. Kopioi oppimispäiväkirjasi osoite internetin osoitekentästä ja palauta se tähän klikkaamalla Palauta linkki. Kohta 4. Pääset nyt helposti lukemaan muiden oppilaiden oppimispäiväkirjoja ja esittämään kannustavia kommentteja tähän ryhmäpalautuskansioon. Ja kommentointi on mahdollista silloin, kun opettaja laittaa ryhmäpalautuskansioon päälle täpän Salli kommentit. Ja täällä onkin valmiina jo täppä Merkitse palautukset arvioitavaksi, jotta opettaja voi arvioida tässä ryhmäpalautuskansiossa oppilaiden oppimispäiväkirjoja. Käytössä olevaksi palautustyypiksi valitaan linkki, koska oppimispäiväkirja palautetaan linkkinä oppijan omasta profiilista. Painetaan tallenne. Kun oppilas tulee ryhmän sivulle, hän näkee tehtävänannon, menee omaan profiiliinsa, avaa oppimispäiväkirjansa ja kopioi oppimispäiväkirjan osoitteen kopiointitäppää painamalla. Hän kopioi oppimispäiväkirjan pysyvän osoitteen, jonka jälkeen hän menee omista linkeistä oman ryhmänsä sivulle ja lähtee palauttamaan oppimispäiväkirjaa. Linkin osoite laitetaan sille varattuun kenttään ja linkkitekstiksi voidaan laittaa Danielin oppimispäiväkirja ja tallennetaan. Opettaja näkee ryhmäpalautuskansiossa kohdasta yhteenveto oppilaiden palautukset ja pääsee helposti lukemaan oppilaiden oppimispäiväkirjoja otsikkoa klikkaamalla. Samoin hän voi lisätä arvioinnin kyseiseen oppimispäiväkirjaan, laitetaanpa hienoa, ja sitten arviointikenttään voidaan laittaa vielä lisähuomautuksena voisit kuitenkin vielä kiinnittää huomiota seuraaviin seikkoihin. Sitten tallennetaan. Oppilas näkee opettajan arvioinnin ja palautteen vaikkapa klikkaamalla oppimisen seurantaa. Täältä löytyy arvioinnit ja hän näkee opettajan arvioinnin oppilaan palauttamaan oppimispäiväkirjaan. Myös opettaja näkee oppimisen seurannasta helposti kaikkien oppilaiden toiminnot kyseiseen tehtävään liittyen ja tässä tapauksessa vain yksi osallistuja on nyt palauttanut, koska ryhmässä on vain yksi oppilas. Ja arvioinnit näkymästä nähdään myös sitten oppilaiden saamat arvioinnit kyseiseen tehtävään.